Mä kuvasin teille äsken kirppisten ostosesittelyvideon, mitä mä olin löytänyt sieltä kirppikseltä, missä mä viime videolla kävin. Ja sit mä huomasin, kun mä katoin sitä, että siinä mulla oli jäänyt Bluetooth päälle ja sit pitää semmoista ihme häiriöääntä, jos se jää tuossa päälle tuossa kamerassa. Niin, nyt mä aloitan alusta. Mutta löysin siis tällaisen Winwearin Vintage Villamekon, mikä oli mun mielestä ihana. Siinä on tässä kauluksessa tällaiset napit. Ja sitten mä näytän nytten, missäkään se toinen mekko. Ootakas hetki. Sitten oli tämmönen ruusumekko, mitä mä ajattelin niin kuin enemmänkin kotikäyttöön, missä on vyö tuossa keskellä. Sitä mä oon jo pitänytkin ja sen mä oon pessy. Muita mä en oo vielä pessykään. Mun pitää pestä noi. Tässäkin on yksi tämmönen ihana essu. Siinäkin on pari semmoista tahraa, mutta mä luulen, että lähtee pesemällä. Siinä on tämmöiset ihanat kukkakuviot. Sellainen. Sitten tämmöiset ruusulusikat. Ne mä löysin. Sitten oli, tää oli vielä mekko, tämmönen, missä on kaulukset, olkatoppaukset, taskut ja nappirivi. Ihana varmaan kesällä. Sellainen mekko. Ja yleensä kun mä käyn aina kirppiksellä, niin mä etin kaikkia vintage-juttuja. Ja oikeasti vanhoja juttuja. Mä en harvemmin osta mitään Zaraa tai Hennesset Mauritsia tai mitään tämmösiä ketjuliikkeiden vaatteita, vaan mä haluan oikeasti, että se on aitoa vanhaa ja vintage-juttuja. Mut tämmösen, mä en tiedä, tästä oli lappu leikattu pois, minkä merkin teepaita, tämmönen oversize peike teepaita, koska mä tykkään nukkua tällaisissa. Mä aina vien Denniksen vaatekaapista sen kaikki teepaidat, niin nyt mulla on sitten oma teepaita. Tää näytti ihan siltä, kun taisi ollut käyttämätön, siis tosi, tosi hyvässä kunnossa ja 100% puuvillaa, niin tää on ihan, oli ihan kelpo sitten. Mä otin sen, mutta kaikki muut pitäisi olla ihan vanhaa. Sitten oli tällainen tyynyliina, missä on tollasia kirjailtuja kukkakuvioita ja tämmönen röyhelereuna. Mä ajattelin, että se voisi sopii Vellan tänne sänkyyn. Sitten tää oli ehkä yksi ihanimpia, kun Vellalla on tommonen leikkikeittiö ja silloin siinä leikkiruokia. Sitten siinä on jääkaappi, mutta siinä on aika vähän tilaa kaikille noille leikkiruuille ja astioille. Niin sitten mä oon miettinyt, että mä haluan sinne jonkun kivan lelulaatikon, mikä sopii siihen keittiöteemaan. Niin tämmönen vähän niinku piknikkori, eväskori, niin tästä tulee nyt sitten Vellan leikkiruokien lelulaatikko. Ja sit kun sen voi ottaa näistä kahvoistakin ja kantaa vaikka jos haluaa leikki toisessa huoneessa niillä ruuilla. Sellainen. Sitten oli tällainen vanha kannu. Mä tykkään käyttää näitä kannuja maljakoina, että mä yleensä laitan niihin kukkia. Ja tää oli mun mielestä just ihana, sopii meidän keittiön. Ja vähän samaa teemaa, koska on 4 tällaista lautasta. Oli mun mielestä tosi kauniit. Ja sitten tää oli kyllä ihan huippulöytö. Tää oli semmosesta paikasta kuin Tingi ja Tongi. Samoin oli tää villamekko. Ja siellä mä en pystynyt kuvaa, koska siellä oli niin paljon ihmisiä. Niin kun pitää yrittää aina välttää, ettei kuvaa muita ihmisiä, niin se ei olisi onnistunut ollenkaan. Niin sit mä en siellä voinut kuvata. Mutta sitten oli tällainen sieltä tämmöinen ruusutaulu. Ajattele, miten paljon joku on käyttänyt tähänkin työtunteja. Ihan huikea. Sitten kankaita mä lähinkin metsästämään ja löysin tällaisia ihania, tai näitä oli 2 tämmöistä kangasta valkoista, missä on tämmöisiä oransseja ruusuja. Nämä oli 350 kappale. Niin näitä 2 kappaletta. Sitten oli tämmönen pitsi tyynyliina. Mulla on just tähän sopiva tyynykin. Mä ajattelin, että tää sopisi ehkä meidän siihen ruokailutilan nojatuoliin. Sitten oli tällaiset vihreät, ihanat villasukat. Ja nämä oli vaan 3 €. Ei edes langat saa sillä hinnalla. Sitten oli tämä, mikä oli alkuperäisessä paketissakin, tämmöinen ruskea pöytäliina, mikä näkyykin siinä mun videolla, missä on tuommoista kelta-oranssivalkoista kuviota. Sitten nämä oli sit sieltä OK-kirppikseltä. Joo, Hyvinkäältä. Sitten tääkin oli sieltä OK-kirppikseltä tämmönen musta neuletakki, missä on ihanat, mitä näyttää, tämmöset
helminapit. Ja sitten siinä on siinä paidassakin tommosia helmikoristeita. Sellainen. Ja sitten tää oli semmosesta paikasta kuin Hyvinkäällä kuin Saviaho. Tämmönen vihreä viltti. Tässä oli vähän nukkaa, mutta oli sen verran edullinen, että mä ajattelin, että se ei haittaa mitään, koska sen saa semmosella nukkaleikkurina ihan tässä pinnassa, niin nää saa sitten tästä pois. Ja se Saviaho on semmonen, että se oli ainoa näistä kirppiksistä, mitkä on ihan keskittynyt vanhaan tavaraan ja antiikkiin. Että muuthan oli ihan tavallisia kirppiksiä, mistä mä sitten tein vaan tämmöisiä vintage-löytöjä. Mutta tämä Saviaho on sitten semmoinen, missä on ihan keräilytavaraa ja vanhaa tavaraa. Mutta se on aika sekava, se on tosi täynnä, paljon tavaraa. Ja sieltä pitää oikeasti käyttää aikaa, että sieltä pystyy katsomaan tavarat läpi, että se on sellainen. Ja sieltä voi sitten löytää, jos etsii jotain tiettyä astiastoon, vaikka jotain täydennystä tai jotain, niin sieltä voi tehdä sellaisia löytöjä. Mutta oliko siinä nyt sitten kaikki? Joo, taisi olla. Nyt mä ajattelin, että nyt on siis sunnuntai, ja mä ajattelin, että mä voisin maanantaina mennä käymään tuossa Lohjan fasaanilla. Se on yksi mun lempparipaikka, se on myös sellainen, mikä on keskittynyt vanhaan tavaraan ja antiikkiin. Niin mä ajattelin, voisin käydä siellä. Kun mä oon etsinyt sitä kirjailtua laukkua, niin jos niillä sattuisi olemaan, niillä on monesti jotain pieniä vintakeja, tämmöisiä asusteitakin ja vaatteita, mutta enemmän niillä on huonekala ja sisustus ja kotitavaraa. Mutta niillä on osa myös niin kuin vaatteita ja tämmöisiä, niin mä menen katsoa, jos mä löytäisin sieltä sitä kirjailtulaukkoa. Siis mä näin semmosia pari joskus muutama vuosi sitten. Ja mä vähän jo tykkäsin, ja nyt mua harmittaa, että miksi mä en silloin ostanut. Nyt se on nyt semmonen, just semmonen, mitä mä haluan. Ja nyt tietenkään sitä sitten ei löydy. Mä kuulisin kyllä mielellään, että mitä te tykkäätte tällaisista kirppisvideoista. Koska mähän käyn aika paljon kirppiksillä, just etsimässä kaikkia vanhaa ja vintage-löytöjä. Tykkäättekö te tulla mukaan? Onko tämmösiä kiva kattoa vai onko tää teidän mielestä vähän nähty? Tää taulu on niin ihana. Mä tykkäsin tästä tosi kovasti. Mun pitää näyttää, kun mä löysin tuosta yhdeltä toiseltakin kirppikseltä joku, olisikohan viikko pari sitten, vähän vastaavanlaisia tauluja. Niin mä näytän nekin teille nyt. Tässä on kaksi niistä, mitä mä löysin silloin aikaisemmin. Musta ne on ihana, että ne sopii just hyvin tähän seinälle. Ja tässä on sitten toinen. Ihana sekin.